Meillä on nyt toi kirurgian kurssi ja täytyy myöntää, että vaikuttaa todella monimutkaiselta. Musta tuntuu, että mä oon aivan pihalla. Meidän ryhmäjohtaja Sakke on lähetellyt jotain sähköposteja, mä oon niitä nyt lueskellut. Aleksi lähetti kaikille ryhmille tämmöisen, minkä hän teki omalle ryhmälleen, tämmöisen oppaan. Aika pitkä, aika paljon punaista. Tärkeitä juttuja. Mä oon sen perusteella sitten tehnyt nyt tällaista ajatuskarttaa, koittanut vähän selventää, mutta en mä oikein vieläkään tajuu. Tänään on mun ensimmäinen päivä klinikassa Kirralla. Kello on nyt 5:05 aamulla. Mä heräsin vähän etukäteen, mä saan selvitettyä nämä osastojen paikat, kun mä en ole koskaan ennen ollut tuolla Kirran osastoilla, että löydänköhän mä sit sinne. Mulla ei ole ihan selvää, että missä se TB4 on. Et mä muistan kyllä, että me Ritvan kanssa käytiin siellä, mutta mä en oikein pystynyt keskittyä siihen, kun mä mietin vaan, mitenkään vanha se Ritva on. Mä löysin täältä Medikasta tämmöisen kartan, mikä meillä on ladattu sinne. Tuosta T-sairaalasta. Mutta se vaikuttaa vähän yksinkertaistetulta versiolta. Et ihan hyvä, että mä heräsin vähän etukäteen, niin mä varmaan ehdin sinne, vaikka mä eksyisinkin. Nyt 5 minuuttia aikaa kerätä tonne osastolle. Onneksi täällä on tämmönen ulkoreitti täältä parkkihallin läpi. Me saatiin vihdoin nämä kulkuavainetkin, niin nyt pääsee läpi tästä tuohon käytävään. Ei kulje ketään ohi nyt. Mun täytyy odotella niin kauan, että joku tulee tästä ohi. No niin, nyt vihdoin. Emilia, hän varmaan voi avaa mulle oven. Oi, kiitos. Mä jään jumiin tohon, koska näin avaimet ei edelleenkään toimi. Me ollaan vissiin vähän myöhässä, mä odottelin tosta. Ai ollaan vai? Joo. Me piti olla tasan 8, kello on 1:50. Mun täytyy hakea ne asut varmaan vielä, mä en nyt se on joku. Tosiaan TG 4586C. Pikkua. Moi vaan kaikille. Eka viikko kirurgiaa nyt sit takana. On ollut kyllä ihan kivaa, aika helppoa. Jengi tuntuu kyllä olevan aika stressaantuneita, että niillä olisi ihan hirveästi jotain hommaa mukaan. Mä tajun, mitä Matti on kelannut taas tässä näin. Mä olin jo sisätalouden ryhmänjohtaja ja nyt mut on pistetty niinku uusiksi ryhmänjohtajaksi, vaikka mä olin jo viimeksi ihan niin pihalla kuin vaan voi olla asioista, että muiden piti infoa mulle, missä meidän pitää olla ja milloin. Ja sit mun pitäisi selittää kaikille meidän ryhmäläisille, kun ne kysyy, että missä meidän pitää olla ja milloin meidän pitää olla. Ja yllättävää kyllä, tämä on mun eka kerta leikkurissa, mua vähän jännittää muutenkin se. Mut sit mä ihmettelen, että missä hitsissä meidän kaikki muut ryhmäläiset on. Onkohan mä väärässä paikassa? Tai väärää aikaa, apua. Eli tänne mennään. Voi herra jumala, tää on iso paikka. Apua. En tiedä, en mä vaan missään ollut. Ei ole lukujärjestyksessä ollut kuin luentoja. Ja nekään ei ole pakollisia. Niillä ryhmäjohtajille on jotain ihmeongelmia sen suhteen, niitä olisi koko ajan tekemässä jotain lukujärjestyksiä. Mä en kyllä ihan ymmärrä. Meillä on valmis lukujärjestys Medikassa. Missä toi Tanita oikein on, kun mä en ole nähnyt sitä täällä koko viikkoa? En oo mäkään. Eikö sä tiedä, että aamupäiväisen pitäisi olla klinikassa? No pitäis kyllä. Ei vittu, mä koskin tähän kameraan. Mä oon nyt täällä Showtimeissa. Mulla ei ole koskaan enää lääkäisellä tullut tämmöistä niinku tunnetta, että mä en ole nyt ketään. Siis... Onks muka näin vanhoja? Sitten siellä oli 2 leikkausta ja mä yritin mennä siihen toiseen, mutta siellä oli jo 2 kandia. Ja sitten meillä on sanottu, että sinne ei saa mennä kuin 2 kandia yhtä aikaa. Niin sit
mä en uskaltanut mennä sinne, koska ne katsoi mua niin. Mä oon valmistautumassa tästä nyt Vaasa-viikkoa varten. Kiva nähdä oma ryhmä ekaa kertaa. Tälleen pari viikon jälkeen, kun tää kirja on tässä nyt ollut. Pääsee niittenkin kanssa vähän hengaa. Nyt sit ekaa kertaa leikkaussaliin, aika jännittävää. Mä oon vähän hermona. Mä en tiedä, miten mun pitäisi käyttäytyä siellä. Pitääköhän mun tehdä jotain? Ei varmaan. En mä tiedä. Olisi tavallaan ihan kiva osallistua jotenkin. Mä oon varmaan vaan vähän tiellä. Mikä vittu toi kamera? Mä kuvaan mun elämää. Tytöt, mikä meno? Onks kivaa? No, ei nyt oo. Mä olin seuraassa 6 tunnin leikkausta tuossa noin ja sit mä oon koko ajan ollut päivystämään. Ei helkkaria. Musta tulee kirurgi.